Ympäristöasiat on meille tosi tärkeitä. Me myydään paljon sähköautoja. Meillä oli toissa vuonna lähes 40% meidän myynnistä täyssähköautoja, niin se on todella lähellä meidän sydäntä. Me asennettiin meille noin 8 kuukautta sitten Kutunin ilmanvaihdon ja lämmityksen optimointijärjestelmä. Ja me päädyttiin siihen sen takia, koska me haluttiin vähentää meidän päästöjä ja pienentää meidän kulutusta sekä sitä kautta vähän säästää rahaa. Ensimmäinen kysymys meillä oli Kutunilta, että pystytäänkö nämä järjestelmät kytkemään meille. Meillä on käytössä Oumanin ilmanvaihtokoneet ja Soltengin CD400-järjestelmät ja he sai paritettua nämä toisiinsa täydellisesti. Eli nämä Kutunin järjestelmät pystyy kytkemään kaikkiin vähänkään nykyaikaisempiin talotekniikkajärjestelmiin, kunhan ne on vain digitaalisia. Me oltiin ensimmäinen autoliike Suomessa, joka otti tämän järjestelmän käyttöön, koska me halutaan olla edelläkävijä ympäristöasioissa. Asennus oli erittäin simppeliä. Meidän jälkimarkkinointipäällikkö oli muutaman kerran yhteydessä Kutunin kavereihin. Muutamalla viestillä, WhatsApp-viestillä saatiin homma tulille. He tuli paikan päälle kartoittaa tilanteen, asensi vehkeet ja alettiin heti alkaa säästää. Siitä hetkestä, kun me oltiin saatu Kutunilta tarjous, hyväksytty se, niin kesti noin kuukauden päivät ennen kuin meillä oli täällä toimivat järjestelmät. Ja se prosessi oli erittäin sujuva. Siinä ei meiltä mennyt työaikaa, ei vaivaa juuri lainkaan. Kutuni hoiti kaikki hommat. Se oli aika lailla avaimet käteen paketti. Tässä meidän Lohjan kiinteistössä on neliöitä noin 3300. Me ollaan kulutettu noin 350 000 kilowattia vuodessa sähköä. Kun me oltiin asennettu nämä järjestelmät, niin käytännössä säästäminen alkoi saman tien. Meillä on noin 37% vähemmän pyörinyt ilmanvaihtokoneet keskimäärin kuussa asennuksen jälkeen. Ja lämmitykseen meillä on kulunut noin 15% keskimäärin vähemmän energiaa. Jos katsoo nyt tästä keskiarvoa vaikka 3 vuotta taaksepäin, niin meillä on noin 7-8% sähkönkulutussäästöt saavutettu tällä järjestelmällä tässä vaiheessa. Me ollaan hyödytty tästä järjestelmästä monella eri tavalla. Ensimmäinen ja ehkä tärkein niin on CO2-päästöjen merkittävä lasku. Toinen, rahakukkaro kiittää, me kulutetaan vähemmän energiaa ja maksetaan sitä kautta vähemmän sähkölaskua. Ja kolmanneksi tämä järjestelmä on kytketty meidän DMS-järjestelmään, eli se käytännössä seuraa, mitä töitä meillä on tulossa sisään. Niin aikaisemmin me ajettiin periaatteessa koko ajan samaa lämpötilaa kaikille näille meidän osastoille, niin automyyntiin, korjaamoon, autopesulaan. Nyt se systeemi on sellainen, että jos meillä on esimerkiksi paljon keväisin syksyisin renkaanvaihtoja, hallin ovet on tuolla korjaamon puolella jatkuvasti auki, me pystytään nostamaan sen korjaamon lämpötilaa korkeammaksi, mutta meidän ei ole samaan aikaan pakko säätää meidän automyymälää, mikä on todella iso tila, niin sen lämpötilaa korkeammaksi. Siinä me säästetään energiaa. Mä suosittelen tätä järjestelmää kaikille, joilla on iso kiinteistö käytössään ja haluaa säästää rahaa ja ympäristöä.